paitsi että se on hyvä treeniliike, niin on myöskin erinomainen venytysliike ja alaselän rentoutusliike. Hyökkäysasennossa on todella tärkeää se, että polvi on ihan linjassa varpaiden kanssa. Ja jos jalat on vähän enempi auki, niin sama juttu, eli ei saa tapahtua kiertoa polveen. Mutta tosiaan kyykkyasento venyttää ja rentouttaa alaselkää. Saa hyvin liikkuvuutta lisää tänne lonkan koukistajiin ja lonkkaniveleen. Ja niin kuin näette, korkokengissäkin voi kyykistellä, mutta jos ei ole korkokenkiä, myös nilkkanivelen liikkuvuus ja akillesjänteet saa venytystä. Mutta jos kyykkyyn ei vielä pääse, niin voi aloittaa esimerkiksi tämän selän venytyksen niin, että laskeutuu tästä istuoltaan ihan rennoksi. Antaa pään myös tippua ja voi vaikka vähän täältä päästä vielä painaa enemmän, niin saa ihanan venytyksen tänne alaselkään. Ei muuta kuin kyykistelemään.